Joo, kiitos. Meillä on todella hieno ja ison kasvumatkan edessä ja nyt se matka keväällä on alkanut ja se toki lähtee meidän uudesta strategiasta. Elkolainen edeltävä strategia oli nelinkertaistaa liikevaihto 4 vuodessa, se hieman alittui jopa vuodella ja nyt sitten haastekerrointa on lisätty, 5-kertaistetaan meidän toiminta 5 vuodessa ja siinä on toki kaksi pääkasvun keinoa, meidän orgaaninen kasvu, se on mukavan vahvaa ja nopeata, mutta toki yrityskaupat on se toinen tekijä, jonka kautta se tullaan mahdollistamaan ja se tulee olemaan todella, todella merkittävässä roolissa ja näiden kahden sitten integraatio. Joo, siellä toki tulee paljon sisältöasioita ja nyansseja, jotka siellä työarjessa ovat erilaisia, mutta taas kokonaisuuden kannalta niin ne ehdottomasti kulkevat yhtenä kokonaisuutena ja mitä me ollaan tunnistettu näitä yhdistäväksi tekijöiksi ja liimaksi on kulttuurilliset tekijät, asioiden merkityksellisyys, mitä tehdään, kuinka tehdään ja sitten se intohimo kasvaa, niin se pitää olla meillä sama molemmilla sekä meidän toiminnassa että sitten kumppaniyrityksellä, kuka liittyy osaksi Elkolinea. Kaikki lähtee meillä suunnitelmallisuudesta, että mitä tehdään, se on se kaiken alusta. Sitten on selkeät tavoitteet, se on äärimmäisen tärkeä elementti, tukiseuranta ja mittaaminen, mutta sitten meillä, mihin me halutaan korostaa kaikessa tekemisessä, on se avoin kulttuuri ja kuuntelun merkitys ja taito. Et pyritään kaikissa toiminnoissa, että on riittävästi aikaa siihen kommunikaatioon. Kuuntelun kautta ymmärretään niitä samanlaisuuksia, eroavaisuuksia, tarpeita. Sitä kautta jää aikaa sitten tarpeeksi laadukkaaseen suunnitteluun ja sitten päästään vasta itse asioita tekemään. Ja toinen, mikä on tosi iso asia meille, se on meille kaikessa tapa toimia, että tehdään yhdessä, tehdään joukkueena, että vain joukkueena me voidaan onnistua ja sitä kautta kasvetaan erilaisiin ja uusiin rooleihin.